Hyvää iltaa arvoisat juhlavieraat. Tervetuloa seuraamaan vuoden 2014 vanhojen tansseja. Luvassa on iloa silmille ja mielelle. Minä olen Antti Viljelä. Ja minä olen Venla Jaakkola. Mutta pääroolissa tänään ovat Forssan yhteislyseon toisen vuoden opiskelijat, koulumme tämän hetken vanhimmat. Abien poistuessa lukulomalle tulee kakkosista koulumme vanhimmat. Tätä vallan vaihtumista juhlistetaan upeilla ja juhlallisilla tanssiaisilla. Kaikkien valmista, siis vanhat. Olkaa hyvä.